hei. Okei, mä tiesin koko ajan, että kun me Laudi-podcast saapuu tänään studioon, niin jonkinnäköinen vappuspessu täällä on luvassa, mutta siis what a studio. Kyllä. Herra Jumala sentään. 1,5 vuotta siellä autotallissa Laudi-podcast, mistä me lähdettiin liikkeelle, päälle 50 jaksoa. Ja nyt yhtäkkiä me saavutaan tämmöiseen uuteen, kirkkaaseen maailmaan, mikä on vaan... Me molemmat varmaan tuitetaan ensimmäisen tuon koffin kaappiin. Pelkästään tietenkin, kyllä. Todellakin. Mutta kaikki, hei, tervetuloa Laudi-podcastin pariin. Kyllä. Mä oon Janne, tosistuu Tiiu. What's up? Me etsin co-host. Ja totta kai Laudi-podcasti käy ottaa IG:stä haltuun, Laudicast TikTokista kanssa. Ja tervetuloa viettää vappua meidän kanssa. Hei, mä tiedän, että vaikka tämä jakso tuleekin sunnuntai ulos ja jengi on ehkä vähän vappudarrois ja ne ei halua nähdä näitä serpenttiinejä näin ikinä, mutta tervetuloa meidän vappupäivän teemajaksoon. Koska kaikki on kuunnellut ja nähnyt varmaan meidän meininkiä täällä ja tietää, että Janne on se niin kuin joulun, tällainen joulupukki, niin vappuna. Kyllä. Kyllä mä oon verrannut tänä päivänä. Vaikka ottaa yksi kooli tähän alkuun tietenkin. Tästä lähtee. Se tuntuu oikeasti jotenkin käsittämättömältä, koska siis niin kuin ihmiset puhuu aina, mun mielestä tuntuu joulun kanssa siitä, että saaks marraskuussa alkaa soittelemaan joulubiisejä. Eli mikä niin kuin joku 50 päivää ennen joulua on se, mitä jengi saa hehkuttaa. Se on vähän liikaa. Siis joidenkin mielestä joo, mutta sitten kun mä oon taas juhlinut vappua silleen, että mä järkkäsin ensimmäiset vappu countdown-bileet jo 200 päivää vappuun, kun oli joskus lokakuun puolivälissä. Ja mä oon aina miettinyt sitä. Mä toivon, että säkin vastaat nyt, Brody, täysin rehellisesti. Mä oon aina Laudissa rehellinen. Kaikki tietää. Välissä vähänkin liiankin rehellinen, mutta kerro. Mä myönnän, että mun niinku, tää vappurakkaus on monen mielestä varmasti niinku, jotenkin tosi yliampuvaa suoraan sanottua. Jengi on hirveästi kyseenalaistanut sitä, että ei kukaan voi rakastaa näin paljon tätä juhlaa, että on pakko olla feikkiä. Mä haluan kysyä sulta. Se, että mä rakastan näin paljon vappua, sun parhaan friendinä vielä, onko se aiheuttanut sulle sen fiiliksen, että se vappu on myös pesiytynyt sun sydämeen silleen tietyksi pessuksi juhlaksi, vai vituttaako sua vaan enemmän vappu, koska sä joudut kuuntelemaan tätä mun serpenttiinin täyteistä puhet päivästä toiseen, koko vuoden ympäri. Hehkuttaa sitä joskus keskellä marraskuutakin, kun tulee ensimmäistä kertaa räntää, että veli, oikeasti enää 166 päivää vappua. Oot sä valmis tähän, veli? Ei, mun mielestä toi niin kaunista, että niinku oikeasti pystyy olemaan tuollainen niinku hype siihen, plus se on ollut kuitenkin sun teemapäivää niinku monta vuotta, niin siis ei, no hate, mä rakastan sitä ja se on mun mielestä aina siistiä, että jollain on oikeasti sellaista niinku intoa tehdä jotain tai niinku valmistautua edes johonkin varten, koska sä muistat mut silloin viime mun synttäreinä, niin mä itse vihaan niinku järjestää yhtään mitään, sillä että mä en halua järjestää synttäreitä, mä en halua järjestää mitään, koska siinä tulee helvetin monen stressi. Ja mä oon miettinyt aina vappuukin ennen silleen, että miten Janne saa nukuttua, tiedätkö, joku viikon ennen vappua silleen, että se varmaan miettii silleen, että mihin mä pistän nämä serpenttiinit ja kaikki, mutta se on pelkkää rakkautta ja se on mun mielestä siistiä, että sä oot tehnyt tosta niin hemon jutun, koska esimerkiksi radiossakin sulla on ollut tää niinku viikko jo tyyli kokonaan, että sä teet pelkästään sinne niinku vappumatskuun ja ne on ottanut siitä helvetin hyvin kiinni ja sulla on faneja sen takia, jotka niinku venaa jo sitä, että vittu missä se vappuhaippaus viipyy, let's go, niin se on mun mielestä oikeasti siistiä, mutta niin kuin puhuttiin viimeksi sunkaan, niin ei mitään viha vapulle, mutta se on aina vähän semmoinen tällainen hatuttomien ja hatullisten tällainen kahtiajako. Että kun puhuttiin tuossa Jannella just viime viikolla sitä, että kun Janne on itse semmoinen, että se tykkää mennä sinne kaivariin silloin eka päivä. Ja mä oon itse semmoinen, että koska mä oon sitä hatutonta kansaa, niin sitten me ollaan aina juhlittu se 30. päivä. Ja sitten tänä vuonna tuli vähän niin kuin shokkin just äijältäkin silleen, että joo, ehkä tänä vuonna vähän pienemmät bileet ja tähdätään siihen ekaan päivään. Ja mä olin silleen, että ei vittu. Se oli siinä, mä voin olla enää Janne frendi. Kaikki nämä vuodet, meillä oli joku, mikä meitä yhdisti ja nyt mut pakotetaan 8:00 kaivariin. Joo, siis miksi? Tääkin mun pitää kysyä meidän Laudi-kansalta, että onko tää niinku ihan yleistä informaatiota, että jengi menee oikeesti. Ensimmäinen päivä kaivariin 8 aamulla dokaamaan. Toi oli mun mielestä niinku mun aivot räjähti vaan, että miten tästä ei ole vieläkään tehty jotain dokkaria tai jotain, koska toi ihan käsittämätöntä. Se oli mun mielestä niin siisti idea se, kun me alettiin puhua jotenkin tuosta hatulliset vastaan hatuttomat jengistä, koska se on varmaan oikeasti tosi kahtiin jakautunut juttu. Mä oon jutellut tästä radiossakin monta vappua putkeen ja jengi on ollut sitä mieltä siellä just, että vappu on ihan kiva, mutta että jos sitä valkolakkia ei ole päässä, niin tuntuu vähän silleen, että on ulkopuolinen. Mua pelottaa, tiedät sä, että me luodaan se sama imago, kun äijä on heittänyt aina siitä, jos sä oot käynyt siellä Lätkän MM-kultajuhlin torilla ja sieltä on tullut se ultra Suomi-fani, tiedät sä. Kuka teki sen vikan maalin? Joo.
Onko sulla hattu edes? Missä sun hattu on? Missä sun tahrat siitä hatusta on, bro? Mä aloin miettiä, että ollaanko me tiedät, se hatullista juhlittu niin paljon, että me ollaan unohdettu se vapun syvin olemus siitä, että me kaikki voitaisiin juhlia samaan aikaan. Ja meistä on tullut vähän semmoisia syrjiviä, että ei me edes kutsuta teitä hatuttamia sinne piknikeille mukaan. Ja meillä on pitkät perinteet vappubrunsseilla. Ja sitten meidän se yhteinen frendikin selitti sitä, että oliko se sen faija vai sen faija, jotkut tutut menee Helsingin kaivopuistoon. Ja oliko se 9 laulaa siinä Finlandia hymniä. 8 laulaa Finlandia hymniä siellä joku mieskuoron kanssa. Ja äijä kuunteli sitä silleen, että tämä on ihan uusi maailma. Mä en ole ikinä kuullut edes tämmöisestä. Toi oli oikeasti mulle sellainen, niin kuin, mä en ole moneen vuoteen mennyt mistäkään niin kuin shokkiin ja silleen, että alkanut miettiä, koska suomalaiset tunnetaan aina näistä niin kuin kalsarikänneistä ja jengi miettii just jossain ulkomailla on niitä tai meemikuvia kaikkea, tai joku Finnish breakfast ja sitten siinä on just joku, niin kuin, mikä se on, kossulasillinen ja röökityyli, joku tällainen meemi. Mutta sitten kun mä kuulin ton, mä olin vaan silleen, että suomalaiset on oikeasti ihan vittu sekaisin oikeasti silleen, mä lupaan Jumalan nimeä, joku siellä, joku dokumenttitekijä, vaikka Jani siellä meidän toinen kuvaaja, please, tee joku päivä dokumentti vapusta ja mene Kasilta vittu kaivariin. Mä haluan nähdä tämän oikeasti. Mutta kun äijän pitäisi olla se hosti nimenomaan siinä touhussa, niin koska se on, tiedät, se olisi niin semmoinen undercover. Äijän pitäisi tehdä se vielä, kun tiedät sä oikeasti joku, mitä on näitä National Geographicin niitä rikossarjoja aina, tiedätkö, missä on se, menee sinne huudeille ihan esittää se, tiedät se äijä. Se on vielä niin mun mielestä ihana se suhde, kun se on aina semmoinen keskikäinen valkoinen mies, kuka menee niihin trappikämpiin ja hän silleen haastattelee, missä sä säilytät sun huumeita. Niin äijä voisi olla mun mielestä ihan hyvin siellä keski-ikäisten valkoisten miesten kanssa. Missä sä, Petteri, säilytät sun lakkia vuoden ympäri? Siis Venaatko sä tätä koko hetken? Milloin sä varaat sen sun vappubrunssin viimeistä? Siis mä näen tämän mun pääsi oikeasti silleen, että menisi just vielä, niin kun mä mietin totakin silleen, että jos jengi menee 8 aamulla kaivariin, se tarkoittaa sitä, että sun pitää herätä jo 6.30, 6.45, niin mä haluaisin nähdä sen koko prosessin, että mitä niinku jengi duunaa. Heti kun se herätyskello soi, onko sun yöpöydällä jo lasi täynnä, että se kossuu niinku putsin, vai venaat sä sinne 8 asti aamulla, kun sä oot kaivaris. Toi on niinku, jotenkin niinku mysteeri mulle. Ja sitten kun me puhuttiin siitäkin, että jos mä menisin 8 aamulla sinne, kyllä mä dokaisin se koko päivän, että ei mua saisi enää siinä joskus 8 aikaa illan niin kun lähtee himaan. Mutta sit sä olit silleen, bro, et sä pysty siihen, sä väsyt siinä ja toi oikeesti, toi äijä, että sulla on puhdasta fleksiä, sä sanot, että ei mua sais himaa, bro, sua ei sais jäämään sen 12 tunnin jälkeen. Mä oon ollut sunkaan niin monella mökkireissulla, mistä sä oot lähtenyt kesken yön kävelee jostain Vantaan perukolta juhannukseen, kun sä oot todennut, että mun on kyllä pakko päästä himaan, ja mä oon jäämässä tänne. Ja jäiden yli. Niin, jos sä olisit varsinkin silleen, että sä asut suht lähellä Helsingin kaivopuisto, sit siinä on vähän jotain punavuoret välissä, sit on tällä hetkellä Jätkäsaari, missä äijä tällä hetkellä asuu. Voi, mä olisin niin varma, että sä tekisit klassiset tiijut. The Irish exit of all time. Brody, mä käyn kusel, nähdään 5 minuutin päästä tässä. Että se he was never to be seen again. Se voi olla, mutta toi mun pitää kyllä ehkä kokea joku vuosi. Et tänä vuonna kyllä ei valitettavasti pysty. Mulle ei ole vapaat niin paljon. Että kyllä mä luulen, että mä tuun ehkä käymään siellä. Ei se ole tulossa. En mä usko, että en mä usko. Toi on vähän niin kuin Flown 3. päivä silleen, että turha edes yrittää soittaa mulle, broidi, että mä oon vaan himas, älä edes koodaa mulle. Mutta se on mun mielestä hienoa, miten sä oot niinku, vois sanoa tällainen, tiedätkö, suomalainen Malcolm X, tiedätkö, sä yhdistät 2 eri kansaa. Nyt oikeasti, nyt tästä joku klippi mulle ja sitten video-CV, mitä mä voin näyttää, mihin mä ikinä enää. Mä vouchaan tän äijän. Se on valkoinen Malcolm X, yrittää yhdistää täältä 2 eri kansaa, on hatulliset ja hatuttomat. Koska mä itse tiedän, että niinku, mulla on paljon frendejä, jotka ei ole niinku, käynyt mitään lukioa tai AMK tai mitä. Toikin on mulle vähän mysteeri, että onko AMKsta valmistuneet ja lukiosta valmistuneet, niin onko ne niinku sallittu juhlia yhdessä kaivarissa? On kaikki juhlisia. Jos sä oot käynyt niinku lukion, niin sä saat sieltä sen valkohatun ensimmäistä kertaa päähän. I don't know this white people shit. What the fuck? Mistä kerätte näitä pastasalaatteja ja mimosaa ja mitä nämä lakit on oikein päässä? Onko se rusinoit perunasalaatissa? Onko teillä eri luokkia, tiedätkö, silleen, että Janne, kun sä oot käynyt vaan lukion. Niin. Toi on niinku siis ihan mysteeri mulle. Joo, veli, kaiken voi kysyä. Todellakin, no niin. Mutta se niinku, silloin kun sä käyt siis lukion, kaikille kanssa teille, ketkä et tiedä, kun sä oot käynyt lukion, sä saat sen ylioppilaslakin päähän. Ja se on sitten juttu tavallaan, että mitä lähdetään juhlimaan. Sitten kun sä meet AMKiin tai sä meet yliopistoihin, niin sitten eri mestoilla siellä on kaiken maailman. Että mun mielestä Teekkarit lisää sen ihme, oot sä nähnyt niitä tupsuja? Joo, tupsu. Onko niilläkin jotain eri merkitystä jollain väreillä? Tai... Kyllä mä voisin kuvitella. Mun mielestä siinä on joku niinku pyhä niinku
lupaus niillä teekkareillakin, että kun ne saa ensimmäistä kertaa laittaa sen tupsun päähänsä, että kun sä meet vielä kouluun, niin sä et suoraan saa sitä kättelys, vaan sitten tulee se vappu, ja sitten mun mielestä sä suoritat jotain tiettyjä juttuja, ei siis mitään niiden omia teekkareita. Tai en mä tiedä, kommentoikaa jos mä oon väärässä, mutta mä oon siis ymmärtänyt, että sun pitää actually jotain tehdä siellä koulussa, että sä saat sen tupsun päähän, mutta ei niillä ole mitään semmoista lukion asuttajaa esiin, tiedät sä, että konttaa kananmunissa 2 kilometriä ja sen jälkeen sä saat sen tupsun siihen. Niillä on sellainen just joku, kun ne joutuu kerään niitä merkkejä muutenkin haalareihin, niin ehkä se on sellainen final boss, tiiäksä, että nyt sä menet ton Kutosen baariin, katsokaa sieltä vielä viimeisen keiton, ja sit sä saat sen vitun tupsun. Sit sä saat sen tupsun. Se oli mun mielestä niin makea ajatus, kun me puhuttiin tästä valkolakista ylipäätänsä äijän kanssa siitä, että miten jotenkin jännä vaate se on verrattuna mihinkään muuhun. Että totta kai se symbolisoi niin kuin tätä ylioppilasmaisuutta, mutta ei ole mitään muuta vaatetta olemassa maailmassa, missä ihmiset leijuisi sillä, että kato kuin likainen tää on. Jep, mä just heitin silloin, että kun toi on valitettava juttu just tällainen, että sit se on niinku, vähän näkee niitä niinku jollain sotilaaloista, tiedätkö jotain niitä pinssejä ja kaikkia, niin sit se on just aina sitä, että kun susta tulee vanhempi ja mitä paskasempi se lätsä on, niin silloin sitä enemmän ehkä voidaan piippaa tää, mutta sä saat varmaan tai jotain, että mä en tiedä, mutta jotain arvoa. Sä saat nyt piipataan toi. Miten siitä tulee? Se on vaan jotain. Tiiu sanoi, että sitä enemmän sä saat haalarimerkkejä. Jep, kyllä. Tulevaisuus on kaunis. Pelkkää valoissa. Mutta niinku, tuossa on paljon tosi mysteereitä mulle, mitä mä en ole esikin miettinyt, mutta nyt niinku, varsinkin tuon 8 aamun dokauskeissin jälkeen, niin mä oon alkanut miettiä vaan silleen, että shit. Onko niinku toinen mun mielestä just hyvä kysymys, että onko ne kaikki amkkilaiset siellä samassa ja lukiolaiset samassa, vai onko se oikeasti sellainen vielä niinku kahtiajako siinä vaiheessa, sitten siellä on pohjalla ne hatuttomat ja Kyllä mä myönnän, että mä koen, niinku, vaikka mä oonkin tämmöinen niinku vapun suurruhtinas, niin kyllä mä koen semmoista pientä alemmuuden tunnetta niitä teekkareita kohtaan, kaikki ne tupsut ja kaikki muut, ja niillä on tiedät, omat perinteet. Mähän on tämmöinen, niinku, miten sanoisi, vapun väliinputoaja. Jos mä mietin esimerkiksi meidän friendiporukkaa, niin mähän on melkein ainut, kello on se lakki päässä siellä. Ja sen takia mäkin olen ollut sitä vappuaattojengiä niin pitkään. En todellakaan ainut, mutta sanotaan, että me ollaan vähemmistö kuitenkin sit siellä. Niin sit kun menee sinne kaivariin, ja sit usein ei se niinku, mä sit hengaan jotenkin mun muiden friendien kanssa, kun menen sinne kaivariin. The better friends. Ne paremmat tyypit siellä, niin terveisiä teillekin. Köyhyysraja yläpuolella. Niin, tienaa yli 2,5 tonnia ehkä. Ehkä. Kyllä mä uskoisin. Mutta se on niinku, kyllä mä oon niinku miettinyt, että koska siitä on tullut jotenkin hirveä perinne, musta tuntuu, että siellä kaivarissa varsinkin näkee semmosia niinku 60-siäkin tyyppejä, ketkä sanoo, että ne on viettänyt 40 viimeistä vappua täällä kaivarissa. Niillä on edelleen se jotenkin teekkariporukka siellä. Et mulla ei jotenkin tollaista, että kaikki mikä mulla on vappuperinteitä, niin mä oon puhtaasti luonut tavallaan itse. Musta tuntuu, että ne ihmiset, jotka on käynyt sit pitkään yliopistoa ja kaikkea muuta, niin se on jotenkin muodostunut vuosien varrella ja niillä on ollut ne perinteet, samat jutut, kaiken maailman silliaamiaiset ja skumppabrunssit täällä ja aloitetaan tuolta ja mennään tänne, niin ne on niinku semmosia vuosikymmeniä kestäviä perinteitä. Toki mä näen se asia myös silleen, että tässähän mä luon niitä. As we speak. Ja äijän pitää pikkuhiljaa vaan tulla sinne veesiin. Kyllä, ja kyllähän mä oon, tiiäksä, junnusta asti aina fiilattiin näitä tapahtumia ja käytiin siellä vähän sekoilee ja siis... Fiilattiin tapahtumia. Joo, hyvin tälleen mainostettu. Joo, anna vähän jotain, eli tiedät sä lihaa luiden ympärille. Tapahtumia vaan. Joo, oli Sittarin mammuttimarkkinat, oli Place to be Ruohiksessa. Oli joskus, PMP oli esiintymässä joskus siellä back in the days, oli hullu tapahtuma. Mä oon fiilannut tapahtumia vitusti, mutta siis kyllä nämä niinku just tällaista massaa. Toi Tinder-bio, mä tykkään koiranpennuista ja tapahtumista. Tämä vittu, I'm simple guy. Synttärit ihan sama, mutta siis niinku junnusta asti just niinku, kyllä vappu on ollut yksi mun mielestä leijoimista ja ei sille ehkä junnun siinä ei ollut mitään niinku päätä eikä häntä, että miksi me juhlitaan nyt edes vappua, vaan se oli sellainen niinku, että nyt on vappu, let's get it. Niin kyllä se on jäänyt siitä päälle, mutta sitten kyllä mä sanoisin, että mikä niinku, ehkä niinku teki siitä vapusta oikeasti sellaisen, että vittu vappu on sairas ja niinku, tämä on niinku yksi leijoimista tapahtumista, niin oli meidän Itä-Pasilan kämpässä, meidän kolmiossa, sanoisin noin 65 neliötä ehkä, niin se yksi vuosi, en nyt ihan tarkalleen muista, olisiko ollut 2016, 2015? 2016 salee, joo, koska mä olin silloin mun mielestä Basson työharkas silloin ensimmäistä kertaa. Joo, 2016 vappu, joo, 8 vuotta sitten. Siitä on jäänyt semmoinen, että tämä on sellainen varsinkin äijän näkökulmasta. Mä olin silleen, että okei, tämä on vitulle ja tämä tapahtuma. Et silloin meillä oli
paljon meitä oli 75 tyyppiä meidän niinku pienessä kolmiossa. Oli, mutta me laskettiin jo, muista jossain vaiheessa, kun meitä asui silloin niin kuin minä, Tiiu, ja sitten meillä oli kolmas shoutout Tsempille, 3 äijää, ketkä asui siinä. Ja muistan, kun jossain vaiheessa me tehtiin ihan semmoinen, että hei, otetaan luku. Me oli ihan kuin jossain Intissä, ja sitten me alettiin laskea, että paljon meitä on jengiä siellä. Sitten jossain vaiheessa todettiin, että okei, että meitä on niin kuin enemmän jengiä kuin neliöitä, että meillä on tavallaan alle 4 per ihminen, ketä siellä käytössä on. Ja sitten se oli niin packed. Sitten se oli vielä hauska, kun siinä oli vielä semmoisia nuoruuden käppävipoja, koska äijän huoneessa ei ollut yhtään, valoa. Niin, sulla ei ollut yhtään valoa siellä. Jos halusi mennä partsille, niin piti mennä semmoisen vaan pimeän huoneen läpi, missä näkyy, että tulipää palaa siellä jossain keskellä. That's it. Mutta se oli mun mielestä siistiä, koska siinä oli vähän niin kuin, tiedätkö, just eri bileissä on vähän sellaista, sä menet jonnekin Kaikuun tai jonnekin, niin siellä on vähän sellaisia eri huoneita, mihin mennään. Sitten oli olkkaris, niin kuin oli sun friendit, niin siellä laulettiin ja hatut päässä ja nakkisalaatit rusinoiden kanssa. Yeah, what's up? Sitten tulee sinne mun huoneeseen ihan pilkkopimeet, pelkkiä tummia, istuessaan mun sängyllä, siellä ei ole tuoleja. Näet vaan, kun se liekki koko ajan palaa, se on se oli niin hämyinen, mutta se oli niin hauskaa, koska meidän naapurikin tuli silloin itse asiassa käymään. Ja sehän tuli aluksi meidän alakerran naapuri, mä en muista sun nimen, mä sanoin shoutout Esko. Ehkä se oli Esko. Se saattoi olla. Se saattoi olla. Mulla oli joku sellainen pieni... Ainakin me ollaan puhuttu siitä joskus Eskona. Joo. Äijällä joku pelaa tuolla. Voi olla, joo. Joku pelaa siellä. Mutta se tuli aluksi siis niinku valittaa meidän kämppää. Ja se tuli siis eka niinku potkii sitä ovea ihan täysin. Pam, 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 pam. Ja sitten jengi tietää mut, kun mä menen avaa oven, niin mä en ole ehkä heti siinä niinku kättelyssä silleen maailman iloisin ihminen. Varsinkin jos tuut koputtaa niinku joku poliisi. Niin sitten mä menin avaa se oven. Mä olin, what the fuck? Mikä täällä on niinku homman nimi? Ja sitten mä ymmärrän tietenkin, että on 75 äijää yhdessä kämpässä ja kello oli varmaan joku, oli se joku pari ehkä. Mutta sitten mä ymmärrän tietenkin, sieltä tulee varmaan ihan saatanamoinen niinku meteli ja musiikkipauha ja kaikkea. Niin sitten se tulee eka valittaa meille vaan, että nyt niinku, mä oon kuunnellut tätä musiikkia niin kauan. Mä enää pysty tähän, että nyt lopettakaa ne bileet. Ja sitten sieltä tulee meidän kolmas kämppis just maailman rauhallisia äijää. Shoutout Tsemppi taas kerran. Tulee siihen vaan, hei. Antaa sille äijälle tyyli joku bissen käteen suoraan. Ja haluatko tulla käymään täällä? Tämä kaveri oli siis, pakko mainita vielä tämä, että se oli joku, sanoisi 65 ainakin. Ehkä 70 jopa. Onko se niin vanha? No ei se ehkä 70, mutta 65-55. Onko se semmoisen 20 silmin se on vaan, että se on vaikuttanut siltä, että se on ollut old ass motherfucker. Jep, se voi kyllä olla, että se oli vaan 50, mutta se oli vaan dokannut itse, että tiedät, että sä huoleen siihen kuntoon. Mutta anyway, se oli hyvä, kun se valitti nimenomaan siinä ovella jotain sitä, että minä ja mun vaimo tuolla alhaalla ei kestetä enää. Ja sitten Tsemppi otti sen vähän silleen halauksensa, että tiedätkö, Esko, haluaisit olla hetken ilman vaimoa. Haluatko nähdä, millaista elämä oikeasti on? Joo. Ja sitten me otettiin se sinnekin jonnekin olkkariin, istutettiin siihen keskelle sohvaa, bisse käteen. Ja sitten me vielä ajattelin, että se tulee olemaan semmoinen, että hän kun rauhan pippuu poltensa, että yksi bisse kilistetään, we all good. Mä käyn pyörimässä kämppää, menen taas tonne, menen tänne, juttelen jengin katuolla, vaibaan täällä. Sitten joku 2 tuntia myöhemmin mä näen se Esko ottanut jonkun oman vappulakin sieltä omaan päähän, se istuu siellä, juttelee mimmien kanssa. Siis mä kävin passa sille muihin vaan sinne koko ajan. Ootko nähnyt Esko? Sitten se oli ihan fiilareissa vaan silleen. Joo, Esko silmistä näki silleen, että se oli having the time of his life. Eiks niin? Se ei ole nähnyt mitään tällaista. Mä tiedän, ehkä koskaan elämässä. En mä usko. Mä toivon, Esko, tiedät, että mä en usko, että sä katot Lauriin, mutta jos sä näet, tiedät, jos sä näet tän. Jos sä näet Toiminta Lehmonen Instagramista, laita DM. Ensi loppuna on taas bileet. Mutta kyllä mä ainakin itse haluaisin, että jos mulla on, tiedätkö, joku päivä, jos niin sanotusti elämä on kaunis ja mä oon se 60-vuotiaasta asun vieläkin jossain Kontulasta jossain ja sitten mä kuulen, että siellä on vähän helvetinmoiset meihin bileet yläkerrassa, niin mä toivon, että mut otetaan vastaan tolleen. Eikä silleen, että mä saan jostain shankista suoraan, kun menen sinne ovelle. Toi oli niinku ihanasti tehty meiltä. Mutta tarkoittaako toi sitä, että äijästä tulee se 60, kuka lupee metskailee joka perjantai sen seiniin, että missä olisi bileet? Bro. Voisinko mä mennä tuonne yläkertaan nopea käymään? Siis mä oon miettinyt mulla on tää jallupullo vielä beesissä. Mä oon miettinyt diipisti oikeasti, koska välillä niinku... Mä en tiedä, että sitä elämä voi olla vähän outo välillä. Tiedätkö, jos sä oot oikeasti joku 60, sulla on lapsia ja lapsenlapsia ja sun frendit on delannut jo ja sä oot ihan yksin tässä maailmassa ja kaikkea, niin vittu, toi olisi niin maailman parasta, että sä löydät vaan yhtäkkiä, tiedätkö uuden 20 frendiporukan. Joo, mitä vittu. Mutta siis tarinan paras osuus oli se, että jossain vaiheessa, kun Esko oli ollut siellä sen joku
mitä se on ollut, joku 2-3 tuntia ainakin, niin sitten se emäntä tuli jossain vaiheessa settiä meidän ovelta. Ja sitten tuli tyyli ottaa se vielä jollain vitu korvapuustia sieltä beesiin vaan, että no niin, nyt lähdetään vittuun täältä. Äijän piti tulla valittaa tänne näistä bileistä, mutta mitä sä teet täällä? Sä oot muijien kanssa ja dokaat ja poltat röökiä sisällä, niin shout out Esko, sä olit se äijä ja sä hävitit sun takin sinne. Joo, se mun mielestä paras tulee seuraavan päivänä vielä. Se oli hyvä, koska se kämppä oli siis, se oli niin kuin ne meidän semmoiset Jenkki College-bileet. Tiedätkö? Kaikki, mitä me oltiin katsottu joskus elämässämme leffoissa ja mietitty, että jos me järkätään bileet, niin millaiset niiden pitää olla, paljon siellä pitää olla jengiä ja millainen meininki, bla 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 bla. Ja ne oli niin kuin ne the-bileet. Ja sitten silloin seuraavan päivän, mä muistan, mistä tyli äijä oli. Ei, mä heräsin himasta ja Semppi alkoi siellä just siivoilemaan. Mutta sä olit kuitenkin herännyt himasta, koska mä menin sitten sen aikaiselle mimpille silloin yöksi. Joo. Silleen, että mä skippasin sen siivousprojektin kokonaan. Joo, siis just toi. Sori Semppi, mä ehkä paljastan sullekin nyt, mutta mä en siis periaatteessa nukkunut koko yönä. Ja mä heräsin. Makasin sitten peitolla vaan silmät auki ja kuulit, kun Semppi imuroi siellä silleen, että mä en ole nousemassa. Tyyli joo. Ja sitten mä olisin ehkä 2 tuntia silmät kiinni ja yritin vaan kuunnella lintujen ääntä ja elämä kaunis. Mutta sitten jossain vaiheessa Semppi oli jo siivonut koko kämpän. Mä olisin, vappupäivä 2, let's go! Mä muistan, kun se edelleen se video, minkä Semppi laittoi meidän johonkin WhatsApp-ryhmään. Se näytti niin kuin siltä, että tiedät, ihan kun sä siivoisit jotain uimahallia semmoisen lastalta, että kun on läikkynyt niin paljon vettä yli, niin sun pitää vetää ne viemäriin. Meillä oli semmoinen muovimatto, mikä siis oikeasti se niin kuin lainehti siellä kaljasta, kun se Semppi veteli niitä lattioita. Ja sitten ovikello soi uudestaan joskus 4 päivällä. Ja sitten mä muistan, kun Semppi sanoi, se kertoi sitä tarinaa, että mitä, kuka nyt sieltä tulee, tiedät sä, että bileet on loppu, että onko tämä nyt joku naapuri, kuka on rohkaistunut ja soittanut ne kytät paikalle viimein, ja nyt kun se tulee, sitten se avasi ove, ja kukas muukaan siellä onkaan kuin Esko. Niinpä. Ja Eskolla oli maailman levein hymy naamallaansa, kun se tulee siihen ovelle, ja hei, kiitti eilisestä, oli muuten aika moista. Mulla tuli äkki lähtöön, niin taisi joku rotsi jäädä tänne varmaan. Joo, no mä oonkin miettinyt, että kenen rotsi tää on. Ja Semppi darras, kettuuntuneen, joutunut yksin siivoa sen kämpään. Koittaa silleen, että no niin, lähdehän nyt Eskoon. Ja sitten mä muistan, kun sillä Eskolla, Semppi kertoi sitä tarinaa, että sillä oli joku liivi tai joku päälle. Sitten koittaa kurkkiin vielä sit ovesta sisään. Olisiko täällä ketään? Ja sitten käsi menee povariin ja sitten tulee. Pullo. No mites lähtisikö päivä 2? Olisiko teillä lisää niitä bileitä täällä vähän? Mutta siis toi on mun mielestä maailman ihan niitä, että voidaan niinku, periaatteessa tosta lähti äijän, että sä vapun Malcolm X-aikakausi. Sä yhdistit taas yhden ihmisen eri luokasta. Vanha mies tuli nuorten ihmisten seuraa ja oli ehkä elämänsä paras ilta, mä voisin melkein sanoa jo. Mutta voisitko kuvitella, koska mun mielestä se oli kaunis idea, mitä me puhuttiin siitä kaivopuistosta, se, että äijä, kun meillä on tää hatulliset hatuttomat, niin että äijä olisi se, kuka marssittaisi kaikki hatuttomat vielä sinne kaivopuistoon joku päivä. Toi olisi kyllä leija. Million Man March. Toi olisi leija, oho. Mutta se, mä tiedän, kyllä siellä olisi liian pahoja äijiä, tiedätkö hatuttamista. Ei ne hatullista halua, tiedätkö meitä sinne. Mä ymmärrän myös sen silleen, että on ollut sen takia vaan tällainen vaiettu asia niin kuin vuosikausia. Best kept secret. Missä te rikkaat valkoiset olette täällä vappupäivänä? Mä oon vaan kuullut, että olette jossain juhlimassa. Jep, ja miksi ne menee kasilta aamulla vittu silleen, että koska siellä ei ole ketään. Ja ne menee just sinne, mihin ei pääse junalla tai bussilla. Se on kaikkein paras piilopaikka. Jep, ei kukaan roadman ole 8 aamulla menossa minikään kaivariin silleen. Ratikalle. Joo, ei. Mutta olisi kyllä hullu idea. Ehkä me voidaan joku päivä yhdistää Laudin ja Klangin voimat ja lähteä kuvaamaan tällainen vähän isompi dokkari ehkä ensi vuonna. Mä olisin ainakin ihan imus siihen. Kyllä todellakin. Yksi asia, mitä mä haluan jotenkin vapusta nostaa kanssa esille, koska mekin musasta jauhetaan täällä aika paljon. Hirveästi olisi Suomessa tilaa luoda kokonaan uusi biisikategoria, niin kuin vappubiiseille. Joulubiisithän on ollut kuitenkin semmoisia kautta aikaa, mitä musta tuntuu, että ainakin salaa moni artisti havittelee itsellensä, koska se tietää sitä, että jos sä saat jouluhitin, niin joka joulu ne striimit alkaa tulee sieltä, ja kun Mariah Carey vetää niin se joulubiiseille joka vuosi aivan hillittömät tilit uudestaan ja uudestaan. Ja sitten jengi on puhunut JVG-ikuisesta vapusta, ja ei mitään pahaa siitä biisistä, mutta eihän se ole vappubiisi, jossa siinä ei ole mitään muuta vappusta kuin tavallaan se kertsi. Ikuinen vappu, mutta sehän kertoo vaan siitä, että on rankkaa tien päällä ja ollaan kiertuja tällä hetkellä ja painetaan duunia. Just näin. Enemmän siitä tulee mulle semmoinen mielikuva siitä keikkabussista, mitä on koluttu läpi jo sikana ja ollaan tuolla jossain pienissä maakunnissa kiertämässä. Mä aina kellannut jotenkin. Sori JVG, mä en ole ikinä perehtynyt tuohon biisiin edes noin pahasti. Mä aina luulen, että se on oikeasti joku hemo vappu anthem. Mutta se on niinku ikuinen vappu takapenkillä jatkuu, tiedätkö, pohjoista pohjoiseen. Eihän siinä ole niinku, se kuvaa vaan sitä, että okei, bileet on käynnissä, mutta ei siinä ole niinku sitä vappua. Vappu ei loppu. Okei. Ja siksi meidän asiantuntija, ehkä meidän fanit muistaa. Eihän. Mä unohdin tämän. Meidän asiantuntija meidän pakko soittaa on myös perehtynyt tähän asiaan sikana. Miten me voitaisiin luoda vappubiisi,
Ja myös... Voiko se spoilaa tekoälyn avulla? Joo, voi todellakin, joo. Eikö ei meidän pitänyt vähän kusettaa ehkä, että me tehtiin tällainen pikku bändi. Joo. Janne laulo. Voit soittaa sit vähän aikaa. Mä voin soittaa. Näitä on siis muutamakin eri versio, mutta nämä on siis ihan uskomattomia. Play that shit! Kaunis. Ihmiset valtaamaan. Tää on Janne tässä, kuka soittaa. Meistä tulee ihan just näin. Tiu. Missä mun kaikki hatuttomat on? Meidän pitää tehdä kyllä hatuttomille joku oma biisi, Sale. Ja tästähän mun on pakko ottaa, tästä on parikin eri versio. Tää on tämmönen, musta tuntuu se, kun se juhlapäivä on kauneimmillaan. Ja sit tää saattaa olla se kakkospäivän vibe siellä Kaivarissa. Piknikviltillä, skumppa popahtuna, teet se ekan mimosan, katot vaan sitä, että kuinka kaunis elämä on. Hei. Elämä kaunis. Elämä kaunis. Kaikki koton laulaa mukana. Loistaa taas. Elämä kaunis. Älä soita liikaa niille, ne ottaa ne rippaat on kohta. Me tarvitaan nämä royaltit. Meillä ei ole rahaa, Brady. Meidän pitää maksaa salarille jotenkin tästä. Ai. Mutta oikeasti se markkina olisi mun mielestä jotenkin iso. Se oli, mä hiffasin, kun mulla oli Tuulinkaan haastis tuossa bassalla joku aika sitten, ja me juteltiin siellä, kun silloin se paljon onnea vaan biisi. Niin sille joku oli just sanonut silleen, että tajut sä, että sä oot artistina ensimmäisenä ihmisenä koskaan luonut kappaleen Suomessa biisille, mikä kilpailee sen normisynttäri paljon onnea vaan kanssa. Ja sille kuulemma tulee ihan sikana keikkapyyntöjä, DM. Joo, se sanoi. Ja sitten se on luvannut sen frendeille. Se lupasi mullekin, että mun 40 synttäreille esiintyy livenä. 40? Joo, no, ollaanko me selos silloin vittu? Tai vittu. I plan to be, veli. Tuuli ensi synttäreille, me tarvitaan veli, mitä 9 vuotta. Huominen ei ole luvattu. Ei me voida tietää. Vappu voi olla ihan sairas. Janne voi huomenna vaan kupsahtaa sinne kaivaan. Ei voida ikinä tietää. Missä se kauas katseisuus on elämästä? Ei me voida pläänää noin pitkälle, me ei tiedetä enää. 40-vuotiset, mä ymmärrän, että sä voidaan tietää, että Tuuli enää tekee musiikkia silloin, se on vaan silleen, että ei, fuck tää musageimi, mä enää haluu. Mä vihaan sitä biisiä, Janne. Mä en tuu enää ikin laulasta sulle. Se lupaus. Ei, mä oon miettinyt, kyllä tossa olisi hullu tällainen markkinarako. Ja mä oon miettinyt, eikö kukaan ei tehnyt Suomessakaan mitään joulubängereitä tai EVST on tehnyt sellaisen joululevyn. Se on mun mielestä ainut, mikä on niinku jouluteemainen. Ei varmaan kyllä niinku räpistä. Sitten kun miettii jotain juhannusbiisejä, niin musta tuntuu, että siihen kategoriaan voidaan laittaa vaan siis kaikki ryyppylaulut suoraan. Niinku. Mä en tiedä, miksi mä näen mun mielessä. Ja jos sä haluat ostaa tämän idiksen, niin voidaan puhua pari prosenttia royaltia, mutta mä näen mun päässä jo jotenkin sex main ja sitten sellainen tonttuhattu päässä. Mä en tiedä miksi. Mutta toi vaan tuli jotenkin mun päähän. Mä aloin miettiä, että kuka voisi... Onko se äijä ottanut vaan se punaisen värin, tiedät se niin paljon itselleen? Ehkä joo. Sex, Xmas, tiedät se. No niin. X-mies. X-mies, sex main. Xmas. Tämä on sairas. Sex main, X-mies, Xmas. Okei, tämä on oikein. X-Men's Xmas. Se on oikeasti aika säädös. Jos te haluatte, niin tämä on myynnissä 2% royalteista pelkästään tänään myynnissä. Kortkaa huomenna. Mutta tuossa on hullu markkinarako. Ei mitään. Jatketaan jotain omia juttuja. Mutta nyt kun äijällä on ollut tässä kuitenkin aika rankka viikko, koska sä oot tehnyt tällaisen vappupyrähdyksen Manchesterissa asti, ja oon kattonut just sun bassomeninkejä, että sulla oli myöskin, että sä joudut viemään joku ilmapallon sun perseessä.
Manchesteriin. Joo, toi oli ehkä Tiivo oma lisä, mutta joo. Ei kyllä oo, se- käykää katsoa Basso IGS, mä lupaan. Mitä sille ilmapallolle ensinnäkin kävi? Selvitetään tää nyt. Meillä oli siis mulla on semmoinen frendi kuin Mira, shoutout Mirallekin, joka ilmoitti yhtäkkiä tänä keväänä kaiken keskellä, että Janne, et sä oot Suomen suurin vappufani. Että mä oon maailman suurin vappufani. Sitten oli jo saman tien, että Tuo sama kuin joku on tullut, me oli silleen, että 420 on tulos, Brody. Polta sut pöydän alle. Onko sulla käynyt 420 olympialaiset Joo, sen jälkeen? on. Ei. Katsotaan. Mä olin köyhä sellaisia, Brody. Mä nykyään elämäntilanne, pankkitili ei voi hyvin. Tilanne on vittu. Anyway, Mira kuitenkin sitten, me ruvettiin miettimään, että meidän pitää jotenkin kilpailla, ja sitten me pidettiin Basson Suomessa semmoiset vappu-olympialaiset, ja yksi niistä lajeista oli se, että me käytiin niin kuin, jos huomenna on tiistai, niin me oltiin viikko sitten tiistaina, eli tasan viikko ennen vappuun. Me puhallettiin niin kuin ilmapallot, ja sitten se kisa oli tavallaan silleen, että ne ilmapallot pitää viikon hengissä tavallaan siihen vappulähetykseen asti, koska se huomenna sitten tulee sinne lähetykseen, että me ratkaistaan, että kuka voittaa sen vappumestaruuden itselleen. No, siinä kävi sitten silleen, että se meitsin pallo, me lähdettiin Helsingin kampista liikkeelle kohti himaa. Mä olin kampin rullaportaissa, kun se ilmapallo meni jo paskaksi. Mutta mä ajattelin, että en mä nyt voi luovuttaa tätä kilpailua silti. Ja sitten meille tuli semmoisia challengeja sen niinku pallon kanssa, että mitä meidän pitää tehdä. Sille piti luoda niinku persoona, sille piti niinku kuvittaa se pallo, sitten se pallo piti viedä mahdollisimman korkealle ilman, että se karkaa. Ja sitten se pallo piti viedä ikään kuin viedä jonkinnäköisille treffipäiville. Mutta Manchesterin reissu oli niinku täydellinen siihen, koska päästiin suoraan 10 kilsaa finaarikoneessa. Sitä korkeammalle ei pääse, sen mä tiedän, ainakin mä voitin. Ja kyllä mä väitän, että sit kun sä menet Old Traffordille viemään jonkun katsoa futista, niin kyllä että se on jo ehkä sairaammat treffit, mitä mä ainakin ikin kuullut. Niin, mutta mä meinasin, että mä en tiedä, mitä sä oot sniikannut jonkun ilmapallon silleen. Ja miten sä luulet, että tämmöinen ilmapallon rekalle, miten se pitää sniikata sinne sisään? En mä tiedä, mutta mä tiedän, että jos mä olisin lentokentällä joku ilmapallonkaan, niin Broidi, bail me out, bail me out. Mut siis, mikä tää on? Mistä tää on tullut? Miten tää päätös on taas? Miksi sulla on ilmapallo tällä hetkellä, kun sä oot päässä kentällä? Joo, miksi sinulla on juuri ilmapallo? Ei, mutta siis toi oli, mutta eikö se pointti ollut se, mitä mä ehkä nyt näin, täällä kun mä oon katsonut, tiedätkö, tarkasti näitä kisojen sääntöjä ja kaikkea, niin Mira oli kyllä kommentoinut siihen, että se piti selvitä se ilmapallo. No se on se osahauskuus sitä, mutta tiedätkö, kyllä mä sanon, että sit siinä tulee ne taiteelliset pisteet siihen mukaan. Te voitte käydä katsoa, että Basso Radio Instagramista, TikTokista, Basso jengi. Te voitte käydä ja kertoa mielipiteenä, mutta kyllä mä näkisin tämän silleen, että se olisi mun mielestä vaan tylsä kisa, jos se kuolisi heti siihen, kun se pallo räjähtää. Kyllä siinä pitää olla mun mielestä taiteellinen kulma. Joo, myös, tietenkin. tiedät, Joo, se olisi ollut luovuus ja kaikki siis muu. Kun olisi vaan luovuttanut, niin sitten niin kuin mun ainakin maine jotenkin vapumestarina. No tietenkin, ja Basso Radio haluaa kontsaa, niin et sä voi yhtäkkiä silleen, että no niin, nyt aletaan tää kisa, ja sitten se pallo vaan räjähtää, se oli siinä. Sitten mä katson somesta, kun Mira tekee se pallonkaan kaikkea kivaa, ja yksi istuu vaan himassa tuijottelen sitä rekalle. Ei no way. Mutta kerropa nyt vähän Manchesterista, sä olit siis vienyt sun faijan, ja tää on mun mielestä erittäin niinku yksi hienoimmista puolista äijistä, ja mä haluan tästä vielä jauhaa kohta vielä vähän lisää. Mutta sä olit ostanut sun faijalle, joka on ollut elinikäinen Manchester Unitedin fani, niin lahjaksi VIP-liput, Manchester Unitedin matsiin, lennot, hotellit. Joo, mun faija on siis syntynyt joskus 60-luvun alussa ja sitten joskus se varmaan 70-luvun lopussa alkanut. No okei, olisi pelannut ehkä jo 70-luvun alussa futista, mutta anyway, silloin niitä jengejä jotenkin jaettiin johonkin niinku joku ihme kaupunkiosasysteemillä, kun niitä pelaajia oli niin paljon. Ja sitten ne tavallaan nimettiin ne jengit niin kuin valioliiga-jengien mukaan tyyliin silloin. Ja sitten faija päätyi pelaamaan joskus yli 13-vuotiaana Käpyläpallos, mikä oli sitten Manchester United. Ja sitten se on fanittanut sitä siitä asti. Mutta sitten elämässä se ei ole kuitenkaan koskaan päässyt käymään sit peleissä. Ja sitten sillä tuli 60 täyteen tuossa pari vuotta sitten. Silloin kun oli koronavuodet käynnissä, mä ajattelin, että jumakauta, että kyllä mä nyt toivottavasti kaikki sormet ristiin, henki tulee pihiseen faijas vielä pitkään, mutta mä aloin näkeä se kuitenkin, että faija on jo siellä elämän ehtoopuolella kuitenkin. Että enemmän selvästi on takana kuin edessäpäin enää. Sitten mä ajattelin, että perkele, että jos nyt mulla on mahis jotenkin toteuttaa tietynlainen unelma faijalle, niin kyllä mä haluan sen ehdottomasti tehdä. Ja sitten mä ajattelin, että jos me nyt sinne lähdetään, niin lähdetään nyt sitten kunnolla, mieluusti. Ja sitten mä hommasin ne liput, se oli semmoinen Red Cafe Hospitality, taisi olla se niinku paketin nimi. Että sinne menee paikan päälle, sinne pääsee 3 tuntia ennen matsia jo sinne niinku stadionin kahvilaan, siellä on 3 ruokalain dinneri, siellä on open baari, siellä oli joku vanha Manu-pelaaja, tekee jotain semmoista pubin visa-tyylistä. Joo. Ja sitten toi on paha, jos maskotit tuli paikalle. Toi on sulle se niinku sellainen, en mä tiedä, tollainen
sielunmyyntihetki, tiedätkö, kun sä oot joku tosi skrubunen. Oliko se edes hyvä pelaaja? Kuka pelaa se oli? En mä edes muista. No niin, se oli joku vanha. Jep. Vanhempi kuin mun faija tällä hetkellä. No toi on kyllä hauska just silleen, että ei saanut. Tai silleen, toi on mun mielestä hienoa oikeasti, että nykypäivän urheilulajeissa aletaan vähän silleen niin kuin katsoa, että miten annetaan vaikka jollekin pelaajille ehkä jotain eläkettä, ja NFL on ollut paljon sitä, koska jengihän tyrää niiden massit niin kuin sinä vuoteen, kun ne pelaa, ja pari muutakin vuotta, niin alettu miettiä just silleen, että okei, ehkä me pitää alkaa miettiä tälle pelaajalle jotain niin kuin eläkkeen suunnitelmiakin ja vähän duuneja, joistain tulee jotain selostajia ja kaikkea, niin okei, toi on leija juttu. Mä aloin puhua liian aikaisin taas. On leija juttu, joo. Mutta joo, oli se kyllä niinku, kyllä mä jotenkin kaiken tämän läpäheiton kesken, kyllä mä haluan jotenkin, että kaikki tästä storistakin saa jotenkin sen irti siitä, että oikeasti tehkää vanhempien kanssa asioita, meillä on jotenkin oikeasti aika. Kyllä se, niinku, se oli käsittämätön, että mä sanoin, että mun faija mitenkään on se suomalaisin Döjörön ukkeli, mitä löytyy, mutta on se käsittämätön, että silti niinku istua siellä matsissa ja nähdä silleen plus 60-sen faijan ilmeestä. Tiedätkö, kun se olisi taas pikkupoika, kun se innostut jostain niin paljon. Tiedätkö, että semmoinen oikeasti se ilme on semmoinen, kun se on super excited kaikesta, mitä tapahtuu siinä ympärillä. Ja kyllä niin kuin, no totta kai se tuossa pidä kuvaa, kun TikTok-video nostaa vähän omaa. Tiedätkö siitä, että pistä se saatana kuinka surullinen. minä tein isäni unelmista totta. Pistä sinne vittu surullinen biisi taustalle. Vähän väritä tarinaa vielä. I took my dying father to see the Manchester the last time. Miksi me ei tehty tuota Laudi-podcastia TikTokilla? Se olisi ollut kyllä oikeasti, joo. Menetetty jotain. Joo, työnnä fajaa jossain pyörätuolissa. Helsinki Vantaan kentällä vielä. Ja happipullot beesissä. Ei, mutta toi on oikeasti facts silleen, että niinku pitää oikeasti, muistakaa tehdä teidän vanhempien kanssa ja isovanhempien kanssa, niinku, puhukaa niille, käykää kuuntele niitä tarinoita kaikkea, koska toi on mun mielestä just hullu, että itsekin, kun on nyt nämä muutamat kerrat käynyt hengäistä oman faijan kanssa ja kysellyt siltä just jotain niinku tarinoita tai niinku silleen, että juttuja, mitä mä en ole välttämättä tiennyt, ja kun on aina se tabu tavallaan just siinä, että mä oon sun poika ja sä oot mun faija ja mistä kaikesta me voitaisiin nykyään niinku puhua, mutta nyt kun tulee vanhemmaksi, niin ne tabut alkaa just vähän laskea ja sä uskallat ehkä olla vähän avoimempi ja niin kuin kertoa rehellisesti ehkä mitä sä oot tehnyt, mutta ei nyt tietenkään kaikkea kannata kertoa. Joo, kyllä mäkin myönnän. Ei me ehkä sinne Bile-story-tasolle ei päästy silleen, että poika. Ei vielä. Silloin kun mä erosin sun äidistä, niin mutta tuliko siellä missään vaiheessa, just siitäkin jauhettiin, että tuliko siellä missään vaiheessa sitä, että oli faija ottanut ne pari skumppaa vähän ja yhtäkkiä lähtee se pato auki silleen, että perkele, Janne, mun on pakko kertoa sulle. Ei, se ei lähtenyt ehkä noin silleen, tiedät, että toi on jotenkin se niinku ajatus, miten sitä kelaa, että se lähtee liikkeelle, että tulee se yksi, se lyö sen tuopin pöytään ja että nyt puhutaan näistä asioista. Se ei ehkä käynyt silleen, mutta kyllä mä myönnän, kyllä meillä oli hetki silloin sen matsin jälkeen tilalla, kun me vielä otettiin siinä muutamat, niin kyllä musta tuntuu, että me jauhettiin avoimemmin kuin koskaan aikaisemmin. No. Ei meilläkään niin kuin hirveästi momentteja fajan kanssa ollut, kun me ollaan noin kauan aikaa vietetty kahdestaan. Että kyllä me ollaan tehty stadisjuttuja, mutta että me ollaan koko viikonloppu vaan kahdestaan reissussa aikuisina. Ja silleen, että en nyt sano, että tässä mikään super grown up on, mutta ei ole myöskään enää ihan 18 tiedät, että sä vasta alkamassa aikuisuutta viettää, vaan silleen jotenkin on nähnyt elämää ja on ollut parisuhteissa ja on työelämää jonkun verran takana, niin kyllä se yhtäkkiä löytyykin sitten semmoista samaistumispintaa, tiedät, se molemmille. Ja sitten se, mikä oli niinku kaikkein jännintä, että tietystä asioista, en luettele, mitä ne välttämättä on ollut, mutta huomaa silleen, että ahaa, me ollaankin oltu, tiedät, aina samaa mieltä näistä jostain jutusta. Okei, että molempia on selvästi joskus vituttanut tämä juttu, tai me ollaan katsottu jotain tiettyä, ei välttämättä sukulaista tai perheenjäsentä, mutta jotain tyyppiä jostain niin kuin suvun vähän ulkopuolelta. Silleen, että mäkin olen aina kelannut, että se on ollut ihan täys mulkku. Aina kun ollaan oltu sukujuhlissa, niin mullakin on ollut se fiilis, että tiedät, että en mä jaksa tuota tyyppiä yhtään tällä hetkellä. Geeneistä vaan suoraan silleen, se on geenes. Toi niinku pakko antaa just respect ja shoutout siitä, että pakko spoilaa näille meidän kuuntelijoille sun toinenkin lahja, minkä sä olit ostanut sun Mimmille. Niin olit ostanut Taylor Swiftin keikalle liput ja ulkomaille keikka. Ja Janne ei lähde sinne beesiin, niin toi on mun mielestä niin vitun siistiä, että tavallaan on joku tollainen ihminen, joka pystyy niinku edes hahmottamaan noin hulluja niinku tavallaan lahjoja. Koska mä en ole edes kuullut keneltäkään mun muulta friendiltä tai tutuilta tai keltään, niinku, että olisi ikinä niinku edes lähtenyt niinku miettimään tollaisia lahjoja, niin se on niinku big respect. Ja siitä mä haluaisin kysyä sulta, että mikä sulle olisi semmoinen sun synttärilahja, jos saisit päättää. Ei mitään vappujuttuja nyt. Se olisi vappuna. No, viime vuonna sain jo varata sen lamasiin, mutta vielä jotain parempaa. Joku mikä yksittäinen.
Se voi olla just tällainen paketti, tiedätkö? Joku ostaa sulle lentoliput Jenkkeihin. Joo. Siis Okei, mä voin heittää tähän väliin, sä voit miettiä sitä itse vielä, mutta mä mietin itsekin että... Ja tää on hyvä, mulla on Janne synttärit tulossa, niin mä oon miettinyt mun paketin jo valmiiksi. No mä olin just sanomassa, tää on hyvä vinkki teille kaikille frendeille, ja ei vitsi oli. Mä sain oikeasti viime vuonna mun frendeiltä ja muijalta niin hyvän lahja, että meni ihan niinku shokkiin. Ja pitihän ne rahat sit käyttää niinku johonkin tällaiseen Gambian matkaan tai Thaimaaseen, mut... Ai Thaimaaseen. Ai niin, vittu. We'll be right back. Kaiken tämän jälkeen. Ei vittu, missä Fella tulee? Fella tulee kohta läpi. Joo, meidän pitää löydä semmoinen hälytin tänne studioon aina, kun mainitaan. Fella tulee Thai-boxin shortseista tulvaan. Haija! Yksi rankaisu siitä. Mutta ei, ne piti käyttää noihin juttuihin, mutta tietenkin elämässä aina tulee sitten vittu mutkia ja kaikenlaista paskaa niinku eteen, mutta se oli niinku ehkä leijoin lahja, mitä on ikinä hankittu. Mutta sitten mä aloin miettiä just diipimmin, niin jos vertaisi johonkin tollaseen, vink vink, kaikille frendeille, elokuussa, 7. päivä, muistakaa 7. päivä elokuussa. Todellakin, mikä se on se joukkorahoituskampanja pystyy. Joo, broidi, no en mä kyllä tiedä, nyt mä aloin miettiä taas, koska tässäkin me puhuttiin, että mä en välttämättä pääsisi sinne jenkkeihin, niin siinä ei olisi kyllä järkeä ehkä tuhlata sitä rahaa siihen. Me ostettiin sulle lentolippu, sä menet kattoo NBA, courtside seats, vittu mä olisin hypees, mä olin wow! Koko matka vaan lentokoneessa, vaan hei. Sitten mä menen sinne customsiin, vaan yeah. No ainakin toivotaan, että jos sit menisi noin se tilanne, niin sitten siellä olisi just ne kuvaamassa sitä Amerikan rajalla ohjelmaa, ja me voitaisiin kaikki katsoa yhdestä sohvalla, kun ei ihan tullut backiin joskus one siis, day. Broidi, se olisi sen jälkeen Amerikan vankilassa. Mikä se on? Vankilassa on ulkomailla ja kaikkea. Mutta siis sano nyt kuitenkin, tiedät sä, että olisiko se nimenomaan jenkkeihin katsoa NBA? Oishan se. Ehkä se Ultimatum, missä me ollaan, tai Ultimate, mistä me ollaan puhuttu just friendien kanssa, niin tämä kyllä vaatii jo vähän kuvetta kaverit sitten, niin kuin, että muistakaa kaivaa ihan kunnolla. Joo, niin... eka lottovoittaja ottaa. Joo. Siis eka nois UFC-he, tyyli Las Vegasiin, Speariin, tiedätkö se uusi areena siellä, Skidi joku, 2 tonnin lippu. Ja sitten lähdetään sieltä Losiin, katso Lakersin matsia, LeBronin vikat kerrat siellä vaan farewell touriin. Ehkä Nobu Safkaa. Ehkä Nobu Safkaa ja sitten mä haluan sen ja sen sushi ja mä haluan sen doppapullon siihen. Joo. Mutta toi olisi tällainen aika tinkimätön juttu. Skinny vibe. Joo. Jos ei ole Nobu ja NBA, niin mä en halua sitä oikeasti. Keep your fucking gift. Mutta toi olisi tollainen, mikä olisi mulle oikeasti siis rehellisesti se lentolippu ja mitä tämä kuulostaa kunnon kroisuspenno, niin se lentolippu ja NBA-matsi kelpaisi vaan. Mutta silleen toi olisi mulle sellainen... voin maksaa hotelliin. Kyllä mulla on joku 2 huntia oma matsi siis Chagall. Ehkä. Mutta toi olisi mulle sellainen, että mä olisin ton jälkeen mä olisin vittu, mä otan luodin sun puolesta, Brody. Niin kyllä mäkin aloin miettiä silleen, että kyllä Sale, kyllä niinku UFC, tuollaisen niinku yhteen kertajuttun. Kyllä mä myönnän, että tavallaan mä sain sen kyllä jo viime vuonna, koska te keräsitte massia mun nykimatkaa varten. Ja sillä massilla, minkä te ostitte mulle, niin sillä mä ostin joka ikisen safkan, mitä mä safkasin sen nykkireissun aikana. Niin se oli mulle se oli oikeasti se, jos menette tällä hetkellä toimintalehmoria ja menette sinne mun highlightseihin, siinä IG-story, siinä alla, ne New Yorkit, niin kyllä mä sanon, että jos te koskaan haluatte nähdä elämässäni onnellisen miehen, niin niistä storeista löytyy oikeasti. Se, että mä voin käydä 3 ateriaa, vetää niistä safkapaikoista, mitä mä oon yön pikkutunteja tuijottanut TikTokissa, että se vuosia ottanut niitä ylös, tallentanut niitä videoita ja jossain vaiheessa rakentanut Google Mapsiin sen kartan vielä, mihin mä oon tehnyt sen New York-opas ja tallentanut niitä safkamestoja sinne. Ja kun mä yhtäkkiä oonkin siellä, kierrän niitä mestoja joka päivä, niin kyllä se oli jo itsessään semmoinen tietynlainen oikeasti iso unelma toteen. Mutta yksittäiset jutuissa, niin kyllä varmaan se Vegasiin UFCn katsominen, ja oishan se Sphere, niin oishan se varmaan niinku ihan överi. Se oishan se jossain Britessäkin varmasti siistiä, mutta mä en tiedä, näet sen nyt esimerkiksi se UFC Manchester, mikä tulee heinäkuun lopussa. Joo, niin nehän järjestää sen jenkki-aikoihin, eli se main cardi tulee Manchesterissa 5:30 aamulla. Jep, joo. Mä just kuuntelin tää podin, oli vaan siinä silleen, että kuinka vitun sekaisin jengi tulee olemaan 6 aamulla siellä niinku areenalla vittu, dokannut koko yön siellä. Toi on vähän jotenkin käsittämätöntä. Kyllä toi jenkki, mä oon katsonut sitä Sphere, mikä vittu onkaan, niin se olisi kyllä Ultimatum. Se olisi niinku the shit.
Ja tohon niinku, vaikka me naurettiin tälleen, että kuin spesifisti äijä oli jotenkin miettinyt ton lahden valmiiksi, että mä haluan tonne ja tänne ja syömään tonne ja mä haluan sieltä ravintolasta sen annoksia ja kaikkea muut. Mut tässä me mun mielestä päästään melkein jotenkin siihen, mistä mä halusin sanoa jo niin kuin alussa sen vappurakkauden kanssa siitä, että kuinka joidenkin mielestä se kuulostaa tyhmältä, että mä venaan sitä vappua 200 päivää aikaisemmin ennen sitä vappua. Mä väitän, että mä oon keskivertoa suomalaista onnellisempi puhtaasti sen takia, että kun mä suunnittelen niitä juttuja, mä käyn niitä mielessäni jo etukäteen läpi, niin mä saan jo siitä sitä onnellisuutta ennen kuin se asia itsessään tapahtuu. Jos mä nautin vaan siitä hetkestä, kun se tapahtuu, jos mä oikeasti mietin sitä, että vappu on mun vuoden suurin päivä, niin miksi ihmeessä mä halusin rajoittaa sen fiiliksen vaan siihen 24 tai 48 tuntiin, kun mä voisin jotenkin iloita, miettiä, suunnitella, käydä sitä mun mielessä läpi uudestaan ja uudestaan ja uudestaan ja saada sitä onnellisuutta sieltä valmiiksi. Ihan hullua ei. Mä en tiedä, kuka mä en ole ikin kuullut kenelläkään muulta, että se periaatteessa aina kaikki, mitä mä kuulen, just jos on tapahtumassa joku hullu juttu tai on järjestämässä jotain tapahtumaa tai synttäreitä tai mitään tällaista, niin ne kaikki vihasta aikaa ennen sitä. Ne on vaan silleen, että ei vittu, tämä menee ihan pilalle ja Blockfest ei jumala, ei. Mutta sitten kun Janne on, se vaan silleen, I love this shit, let's go. Todellakin. Tämä on niin kaunis. Te missaatte, kun te puhutte vaan, että tämä on vuoden isoin viikonloppu. Jos se on vuoden isoin viikonloppu, miksi et sä haippaa ja fiilistele ja suunnittele sitä mielessäsi? Ja tiedätkö, kun sä katot sitä ravintolaa, missä haluat käydä safkaan, niin miksi et sä katot sitä menuuta ja suunnittele vielä oikeasti, että tämä tulee olemaan niin leija, kun mä saan mun annoksen eteen. Sitten mä jatkan tuolla, mä haluan sen drinkin tuohon kylkeen, oh my god, tästä tulee niin siisti ilta. Mä vannoin, se oikeasti se onnellisuus, mitä siitäkin lähtee jo irti, ei se tietenkään ole sama kuin sit, kun se itse tapahtuu, mutta se on kasvattanut sitä haippia niin paljon, että se hetkikin tuntuu itsessään paremmalta, plus se aika ennen sitä tulee mun mielestä, mä lupaan, siitä irtoi jo onnellisuutta, vaikka se kuulostaa tyhmältä, jos olette ikin kokeillut, mutta sitä onnellisuutta oikeasti irtoi ihan sikan irti myös sieltä. Onko ikinä ollut paskaa vappua? Ja sä oot venannut sitä, pistänyt sen laskuriin taas vittu pyöriin, ja kun se vappu tulee, sulla on tänään vappu. Ja sitten yhtäkkiä vaan, oi. Ei kyllä sale. Okei, koronavuoden nyt oli pettymyksiä, mä myönnän, koska silloin niinku, oliko se 2020, kun se niinku iski, ja silloin oli niinku ne fully lockdownit. Ja silloin mä kyllä muistan, että se niinku ajatus siitä, kun me istuttiin. Mitä me tehtiin silloin? Kyllä me tehtiin jotain. Mä oltiin vaan, fuck the rules! Mä en tiedä, tehtiinkö me yhdessä silloin, fuck THL! Vai oliko me tuolla? Fuck THL! Tolleen me oltiin aina Kaliksessa vaan. Vittu, fuck THL ja teidän rajoitukset. Mutta silloin mä muistan, koska sekin tiedät, että se oli jo breaking the rules, että me istuttiin jonkun olohuoneessa jossain, mutta kun mä muistan, että silloin oli mun mielestä puhuttiin siitä, että poliisipartiot lähetetään kaivopuistoon, tiedät se, ja poliisipartiot oli Haavissa Mandel valvomassa sitä, että ei saavu sinne paikalle. Ilman niin silloin mä muistan, että mua ärsytti se, koska vappu, se mistä se on jotenkin lähtenyt, on ollut se idea just siitä, että se on tämä on antanut täysin uuden kulman, tämä hatulliset versus hatuttomat siihen. Mutta vappu on mun mielestä jotenkin, se minkä takia mä silloin back in the days rakastuin siihen, on se, että se on ollut kaikkien juhla jotenkin. Mekin ollaan kasvettu sun kanssa kerrostalokämpissä, niin kuin back in the days, mitkä ei ollut hirveän isoja. Siellä on saattanut joku... Bro, älä kerro tota vittu. Että meillä on saattanut joku mutsi nukkuu olkkarista tai jotain muuta, että niitä tiedätkö, ei ole ollut niitä, tiedätkö? Ei mulla ainakaan. Ei ollut sitä tilaa, ja sitten musta tuntuu, että kun pidettiin bileitä, niin se oli aina vähän semmoinen, että sinne pystyi ottaa kyllä sikanlössiä, mutta sitten oli kuitenkin vähän se mentaliteetti siitä, että kaikki ei mahtunut sisään. Ja sitten vappu on se kevään eka juhla, milloin te olette yhtäkkiä viimeisen pitkän kylmän talven jälkeen kaikki siellä puistossa. Ja sitten sä voit sanoakin kaikille sun frendille, jotka soittaa, että hei, mahtuuko beesiin? Että joo, todellakin, me ollaan puistossa, ekaa kertaa. Ja siitä syntyi se fiilis siitä, että okei, tää on vuoden ensimmäinen juhla, missä kaikki frendit mahtuu beesiin. En mä nyt ihan kaikista tiedä, mutta... Kyllä suurin osa teistä, mutta sinä siellä älä soita mulle. Tiiu tulossa mulle huomenna vappubileissä, se kertoo mulle, että ketkä voi tulla ja ketkä ei voi tulla. Haluatko mun frendejä sinne? Hei, mä kuulin, että Jannella on tänään hyvä bile. Joo, tuu vaan. Kyllä sut on kutsuttu, pitkä abdi, tuu nyt tänne. Pitkä abdi, jos sä oot vielä siellä jossain ja näet tänne. Ensi vuonna sut on kutsuttu kyllä. Sut on kutsuttu. Ai vitsi, mä venaan ensi vuotta, siellä on pitkä abdi ja Esko ovella. Ei vittu, mutta tossa tuli mieleen itse asiassa, mä yksi päivä, mä en tiedä miten tää tapahtui, oltiin varmaan taas kännykkää vähän kuunnellut mun juttuja, mutta mä päädyin Wikipediassa sellaiseen artikkeliin, ja kun mä toivoisin, että meillä olisi se fact-checkeri tässä ja tää telkkari täällä, mutta joskus on ollut hattujen sota.
Ootko ikinä lukenut? Ei. Mm-hmm. Se oli mun mielestä aika osuva juttu. Se oli silleen mun mielestä vielä talonpojat vastaan aateliset. Hatulliset vastaan hatuttomat. Mm-hmm. Tämä mun mielestä kuvaa hyvin tätä vappua. Niin oliko nimenomaan aatelista oli ne hatulliset siellä? No tietenkin. Mä en tiedä, mulle tuli eka mieleen semmoinen niin. Peaky fucking Blinders. Niin, voi täysin olla. Mutta ennen kuin me vielä lopetellaan, ennen kuin tehdään mitään, meidän pakko ottaa Go Talk. Bää. Saatiinko me se ääniefekti? Voin tehdä se uudestaan. Bää. Eli vuohen puhetta. Ja tänään meillä on erikoisvapputeema siinä. Ja kysytään sitten tietenkin näitä vappuun liittyviä kuumia polttavia kysymyksiä. Vapun GOAT-paikkajuhlia. Ai vitsi, nyt mulle iskee tää tiedät se gatekeeping-fiilis. Ai se paras mesta. Ei, mulla on ihan leijät bileet, ei siitä enempää. Niin. Ei, kyllä se vähän riippuu ajasta. Vappuaatto on kello 18.00 tuomiokirkolla. Siellä on sairaan hyvä meininki sen takia, että koska se Mantan patsas lakitetaan ja jengi on kerääntynyt sinne. Ja se on muista vielä semmoinen Helsinki-näyttämö. Myös silloin, kun mistä me puhuttiin viimeksi. Taas että ei ikin käynyt ja sä valmiiksi jo puristat päätäsi ja sä kiroat mulle, että broidi sun pitää. Me puhuttiin siitä, oliko se lätkä MM-kisossa, kun mä sanoin, että kantakaa se patsas vittuun sieltä. Joo, niin olikin. Tuhotkaa se vaan. Joo. Tuota mieltä vaan vappuunkin silleen, että please, tehkää jotain, vittu, suojelkaa sitä, älkää päästäkö näitä sekopäitä sinne riehuubreille. Vappupäivän, kaivari, aamulla. Mutta sitten vielä tähtäri siinä Siljan terminaalin vieressä. Muistatko, missä me pidettiin mun synttärijatkot? Mentiin Lamasista. Siellä semmoiselle pienelle semmoiselle, ei se kielekin ole, mutta semmoinen niinku pieni aidattu alue, mistä näkyy Siljan terminaali. Se spotti vappupäivän joskus 5-6 aikaa iltapäivästä. Jengi on alkanut jo lähteä kaivarista. Sä näet se ihmismassa, mikä valuu takaisinpäin. Siinä on vähän semmoinen fiilis, että koko stadion darras jo ympärillä. Se on helmispotti. Meitsi olisi kyllä mieluummin Bora Boralla. Tai jossain Dubais. Goat-vappu. Las Vegasissa katsoo sitä UFC. Ei, kyllä mun vastaus olisi vaan Jannel. Siis en mä halua mikään ulos. Mä en halua ulos. Älkää viekö mun ulos. Mä haluan Jannelle vaan. Okei. Goat-vappuruoka. Onko tähän jotain muuta vastaut kuin joku nakit ja rusina täyteinen perunasalaatti? Tästä on Sä tiedät. Joo, maustamaton rusina täyteinen perusalaatti. Mun edes tarvii mä en sano mitään. Joo, mä en sano mitään. Onko se juttu? Mä paasasin tästä mun IGskin viime viikolla, mutta siis tiedät sä, musta tuntuu, että kaikki juhlaruokien jämät, tiedät sä, mä en tiedä mikä se fiilis on siitä, tiedät sä, että sä oot järkännyt jonkun brunssin, kaikki on lähtenyt menee ja sit sulla on se jääkaappi, all to yourself sen jälkeen. Ja eikö me puhuttu kanssa joskus äijän kanssa viimeistä ateriasta, mä muistan, että sä olen laudis sitä, kun äijä puhuu jostain, kuinka kylmät lihapiirakat, tiedät sä, hittaa different, niin kyllä mä sanoin, että se kylmät prinssinakit suoraan jääkaapista kanssa. Mutta mä en ole yhtään tämmöinen tippaleipä-ihmisiä, tai mun mielestä vappumukkikin on semmoinen ihan jees. Siis mä en ole rehellisesti ikin syönyt tippaleipää. En ikinä. Mä en ole ikin, niinku, mä en vaan tiedä, se näyttää jotain kuivuneelta aivolta tai joku sellainen, että mä en tiedä miltä. En ole ikin syönyt, mutta tiedä, mitä me tehdään huomenna. Kyllä mä syön. Mutta itse sanoisin ehkä munkit. En mä tiedä, mitä on vappuruokia. Onko se niinku just vaan tällaista cocktailtikkuja? Salee siis vaan jotenkin piknikruokaa. Jotain vaan pehmittämään sitä alkoholia sinne. Joo, jengi Sale vetää jotain silliä darras Suomesta, että ihan tyytyväisiä. Silli mä en kyllä lähde. Ei lähde millisilli. Goat vappujuoma. Onko näitäkin jotain niinku, mä tiedän vaan Sima. Tää on niinku hyvä niinku no ei, mutta tiedät best of both worlds silleen. Ei, mutta silleen tiedät sen, mitä sä haluat juoda. Vai valitseeko sä äijä tiedät se, joka juhlaan aina sen kaljan? No pretty much. Kyllä mä tiedän, se joulun on se munatoti, tai onko se munatoti? Kuka? Mä en ole ikin juonut sitäkään. Niin on, mä mietin, että kuka. Mutta kun mä mietin, että onko tämä niinku... Mä mietin, että sulle... Onko tämä goat vappujuoma, voit valita vaan Mount I Do. Äijälle tuli munatoti ja ne glögiä mieleen joulujuomista. No niin, joo. Jep. Mutta kyllä vappu,
Ananas. Siis kyllä oikeasti siis ihan jääkylmä blankki, kun sä aloitat kakkospäivän sillä, se on sairas, se on bisse, jossa on vähän citrusbeesis, tai sit sangria on kyllä, siinä on jotain kesästä, se vapun ensipurasu siihen kesään, niin se on sairas ja sangria siihen kylkeen. No ei nyt yhtään vapputeema siinä, vaan silleen, että Mitä ei ole vapputeemasi? Sex on the beach. No ei vitsi oli, mutta siis mä sanoisin Festival, se Rainbow halpis versio tuosta Ai se... Pommakista. Oh. Kyllä aidot tietää festivaalin huudet. Joo. Okei. Okei, itse asiassa kans Jallu Sima. Siinä on se vappunen. oli- Siinä on vappunen. Tossa Joo. on hyvä. Tossa on hyvä. No nyt tästä mä tykkäsin. No niin. Cut that other shit out. Ok. Goat. Juhlia vappuna. Minä. No niin, mä mietin just sitä, että Minä. Hyvän kakkosen teekkarit, 3. Esko. 4. hatuttomat. Okei. Goat-asia. Mitä tehdä vappuna? Päiväkänni. Oikeesti se 8 aamulla aloitustiin, että se äijä on missing out. Se on niinku... Mutta eikö niin, että päiväkännissä on kuitenkin skidi oma On. fiiliksensä? Me ei tarvii nyt Joo, mennä mutta sen 8. pitää alkaa joskus 5 päivällä. Sillä että se on ihan... Eikö se ole Onks päiväkäynti? 5 Niin, mä näen, että on... Ei ole Onhan. 5 päiväkäynti. Onhan. Eihän ole. Juha näyttää, joo. Eihän ole. Mun mielestä, Oikeesti kommentoikaa, jos sä aloitat 5, onko se muka päiväkäynti? mikä on Ei. päiväkäynti? Onko se sitten 3? Kyllä mä sanoisin, että niinku puolen päivän aikaa pitäisi alkaa Ai starttaa. 12? 12, 13, jotain. Herra Jumala. Kolmeltakin on vähän silleen, että Miten sulla se on on vaan aika? aikaiset pohjat illalle. Mikä ehkä. päivä sä kerkeet edes niin lähtee doka 12 silleen, että jos sä oot duunista jotain? Tai niin kuin, mä niin Mä aamujuontaja joka päivä No 12. niin, no niin. Jep. Ei aina No ei, mutta oikeesti. Käyt Mutta kesällä. niin päiväkään, mä oon aina nähnyt, että se on niinku jostain vittu, mä sanoisin 3-4 ainakin eteenpäin. Jos sä olet mulle 3, että nyt lähdetään terassille, no okei, kyllä mä lähtisin, mutta silleen, että jos mä mietin mun päässä, No silleen, okei. että mikä on se päiväkään, niin se on mun mielestä 5 ja lähdet himaa 9. No mitä vittua, päivävuoro. Mutta kun se kuuluu vähän siihen, tiedät sä, että jos sä lopetat sen päivän, jos sä lähdet 5 dokaan, niin sä jatkat kyllä sinne seuraavaan aamuun. Ei. Miten niin, bro? Siis broidi, mä oon tehnyt ton monta kertaa. 9 jo himas, Mhm. helposti. Mikä se kysymys on, mä unohdin jo. Goutasia vapus. Niin, mun mielestä se on ehkä kyllä se, että ollaan perheen kanssa ja vietetään hyvää aikaa. Ja Rusinallinen perunasalaatti. Joo. Ilman mausteet. kyllä, juuri näin. Okei, sitten vielä viimeinen, ja tää on kyllä tärkeä. Goat vappukrääsä. Nykyään on niin hirveän huono gaming. Mä muistat silloin, kun me oltiin muksuja, mutta jossain kauppatorilla muualla järjestettiin niitä vapputoreja. Se oli niitä kaikki erilaisia spreitä. Oli niitä, miksi niitä sanottiin semmosia? Jotain pikkupieruja. Joo, niitä semmosia paukkupapatteja ja kaikkea muut. Mutta kaikki ne on jotenkin siistitty pois. Sama kuin kaikki tiedät, että mun mielestä leijat ilotulitteet on karsittu vuosien varrella pois. Nykyään on vain enää niitä isoja raketteja, mutta kaikki ne, millä me ollaan joskus 10-vuotiaan pelleilty jossain ruohiksessa ammuttu kädestä toisiaamme, tiedätkö? Niin Ai, hyviä aikoja. Ne on, Missä ne on? tiedätkö? Onko niitä Niin. enää? Ei, mun mielestä sen jälkeen, kun tiedät, että joku sai roomalaisesta kynttilästä silmään, niin tiedät, että kaikki kissanpienot ja kaikki Jaa. kummitettiin pois. Ja musta tuntuu, että vappukrääsille kävi vähän se sama. Persut saa vaan tuolla ampuaseilla, vittu, meille ei saa vittu jotain. Pikku paukkui vaan. Silleen mitä? Mä mietin, kun tää Mitä? jakso alkoi. Mä mietin, että saadaanko Mitä? me ujutettua vielä johonkin väliin tähän. I got this. Mä en voi edes vappujuhliin rauhassa, kun persut vaan ampuu Joo. ihku edessä. Joo, me ei saada niitä pikku... Tuolla vaan jengi ampuu vaan aseella vittu vaan vaari edes, kun Mut kyllä mä sanoisin, että toi kyllä, jos mä löydän noita kaupasta, niin Kyllä joku niistä spreistä tai niistä skidipaukkupommeista. Muistatko se koiran paskasprei tai se paskasprei suoraan sanottuna? miksi mä en ole käynyt hakemaan mitään tollasia äijän bileisiä vaan silleen. No niin, Mutta- mä tiedän ainakin, että kuka se jättää sitten huomenna, kun löytyy siellä nurkassa. Mahdollisesti. Ja Mahdollisesti. käydään hakemaan vähän hiusspreitä ja vedetään joku, Vedetään mulle tukka. joo, joku 30 kriisilettityyli tähän näin, niin sillä päästään eteenpäin. Mut siinä oli tämän viikon Go Talk, siinä oli tämän viikon Laudi. Ensi viikolla jatketaan vieraiden kanssa. Meillä on vielä muutamat viikot ennen kuin me jäädään ihan pikku kesäbreikille. Tiiu käy vähän Turkissa ottaa uutta dental workia. Janne saa ehkä uuden leti.
Tuot se mulle yhden hiukset tuliaiseksi. Joo. Iisis takataskussa Joo, valittu. kun nähdään juhannuksen jossain festareilla, niin Se on mintis. Mutta hei, mä haluan kiittää kaikki Laudin kuuntelijoita, ja jos nyt sunnuntaina oot vielä ihan vappumehemeissä, niin hyvää vappua sinne teille. todellakin hyvää vappua. Toiminta Lehmonen, Mutsi 666, Laudi Podcast, IGS, Laudicast, TikTok. Jälkikäteen kaikille hyvää vappua, elämä kaunis. Hell yeah. Nauttikaa. Nauttikaa. Peace!